Tervehdys! Eli täällä Kreikassa yritetään tämmöstä rantapriimusmaisteritutkintoa. Tuolla näkyy ranta. Ja tosiaankin meressä vähän vaikeampi homma ehkä, mutta katsotaan miten onnistuu. Ja muistakaa aina, että rannalla uidaan ja meressä ja järvissä niin rannan suuntaisesti. Elikkä tuonne aallonmurtajalle pitäisi päästä 100 metriä alle 2 minuuttia mielellään. Semmonen meri siellä. Kreikan meri. No niin, lähdetään kokeilemaan sitten. Eli ensin alkaa 100 metrillä selkäuintia. Tosiaankin täällä vähän hankalampi suunnistaa, mutta varsinkin selkäinen aurinko paistaa silmin. Noin. Tosiaankin saattoi mennä alle 2 minuuttiakin. Yhden käden selkää. Tämmönen erityisuimataito. Selkäuinti. Erityisselkäuintia. Tosiaankin täällä kun rannalla ui, niin suunnistaminen, jos katsoo tuolta maamerkkiä tuolta selkäuinnissa, se nyt oli vähän haastavaa, mutta onneksi ui suoraan. Sitten seuraava rintauinti. Ei anteeksi, vapaa-uinti. Lähellä ollaan taas. Tuo on Kohila vissiinkin. Näkyykö rannassa? Siellä on tosiaankin rannassa mun huoltojoukkue, joka vahtii, että testi on turvallinen. Sieltä ryntää heti 2 innokasta pelastajaa tänne näin, jos näyttää siltä, ettei jaksa. Mutta onneksi jaksaa vielä. Vapaa-uintikin meni nyt GoPro käden takia tavallaan yhden käden vapaa-uintina. Mutta toivottavasti riittää. Sitten vielä rintauinti. Tosiaankin rannan suuntaisesti taas. Vähän nousi tuo alkku tässä rintaunnissa, mutta ei hätää.
siellä joku lähti vähän hölmösti uimaan kohti suoraan merelle. Jos tuossa voimat loppuisikin yhtäkkiä tai kramppi pakaranperälle tulisi, niin huonosti kävisi. Eikä rantavalvoja ole ainakaan kopissa vahtimassa. Tuskin edes näkee noin kauas. Tosiaankin nyt on mennyt aikaa 7.55 ja uiniosuudet on uitu alta pois. Eli jos Hyvinkään Teemu miettii esimerkiksi, mistä oli puhetta, että kuinka nopea primusmaisteriksi voi uida, niin kohtahan selvii meressä. Tosiaankin minkä takia tätä testiä tehdään. Nyt on Suomessa uimataitoviikko ja olisi hyvä testaamaan uimataitonsa. Ja näin nyt kun ulkomailla sattuu olemaan, niin joutuu täällä sen hoitamaan. Eli seuraavaksi pitäisi tosiaankin sukeltaa 25 metriä. Saa nähdä miten käy. Karpaa sille. Mutta täällä on vähän haastavaa nyt mitata tuo 25 metriä. Se on 1/4 tästä 100 metristä, joka tarkasti metriaskelilla mitattiin äsken. Ja mutta suurin piirtein 10 rintauni, käsivetoa ja potkua läpivetoa, niin pitäisi olla perillä oman uintini tuntia. Vähän joutuu huilaamaan, mutta eiköhän tästä vielä alle, toivottavasti tälle 15 minuutin päästä koko suoritus. Täällä voi ihailla maisemia samalla. Täällä on ihan mukava olosta. Tosiaankin merivesi on mun sopiva viileitä ja aurinko paistaa yli 20 astetta. Ei liian kuuma kuitenkaan. Joo. Pohjasta varmaan näkyy, että voi katsella sitten, mitata metrit. Meneekö 25? Nyt ei mennyt kyllä kuin 10. Eli uusinta yritys seuraavaksi. Tätä voidaankin odotella sitten tässä toipumista. Tuo suolavesi tekee vähän tappia. Kun tottunut juomaan kaikki allasvedet aina, niin nyt kun sitä on röyrit täynnä, niin se kuivattaa. Mutta ei onneksi vielä krampin poikasta iskee tässä. No ei oo vieläkään. Siirrytään tuohon seuraavaan vaiheeseen. Yritetään sitä sukellusta kohta lisää, eli syvyyssukellukset 4 metristä 3 esinettä. Nyt niin kuin näkyy äskeisessä videossa, niin, tai back-sukelluksessa, niin siellä on noita merisiilejä ja sun muita hötököitä, niin en lähde nostelemaan sieltä mitään, vaan kun käyn pohjassa, niin tuu vaan ylös sitten. Uimataitohan on erityisen tärkeä, että voi nauttia monipuolisesti täältä avomeressäkin. Tosiaankin tää aallokko vähän vaikeuttaa tätä uimista. Niin jos ei olisi kovin hyvä uimataito, niin tännehän sitä jäisi eikä pysty nauttimaan tavallaan kaikella ilolla tästä vesielementistä.
nyt välistä. Huoltojoukkue ei suostunut tulemaan tonne mulle hyppytorniksi. Ja täältä ei nyt semmoista löytynyt. Muuten olisi voinut voltin heittää. Mutta sitten siirrytään siihen viimeiseen, eli hengenpelostuskohtaan. Hengenpelustaidothan on todella tärkeät sen takia, että jos joku tänne tuupertuu, niin kaikki suomalaiset, jotka on hengenpelustaitoisia, voi auttaa. Ja se olisi parasta, kun kaikki pystyisi siihen, koska hädässä olevaa aina on velvollisuus auttaa. Ja jos ei osaa hengenpelustaitoja täällä vedessä, niin pelastusrenkaan tai jonkunnäköisen heittovälineen heittäminen uhrille tänne pelastettavalle niin auttaa kanssa. Elikkä uidaan 25 metriä pelastusuinti eli pääpinnalla. Ja se onnistuu joko näin mumrintauintina perinteisesti tai sitten pelastusvapaa uinti. Näin se menee ihan 15 minuuttia näköjään päästy, kun pituussukelluksessa meni vielä niin kauan, mutta jos alle 20. Niin. Eli minkä takia tosiaankin pään pitäisi olla pinnalla tässä pelastussuunnissa, niin koko ajan nähdään missä se uhri menee, eli tänne tähtäsi tietenkin noihin lippuihin tuolla. Ja katso oli kiinnittyneenä uhriin, jos se olisi vaikka mennyt vedelle. Sitten 10 metriä pituussukellus. Siinä tosiaankin näkyy, syvenee tuo selkeästi tuo. Sen jälkeen saisi uida loput piikistä, eli 25 metristä, niin miten haluaa. Ja tämähän on siis, eli tähän jää 15 metriä. Ja mä voisin esitellä tässä sitten tätä niin kuuluisaa perhoskärpäsuintia. Elikkä näin. Mereneidon evällä siellä tosiaankin. Ja sitten kamerassa kävi veden alla. Sitten ne sukellukset. Eli 3 rengasta ja uiva-alueen testiunnossahan oli sinukke. Mutta nyt on niin hajanneinen uimavetti, että en ole varma, olisiko sitä tässä Primusmaisteritesteissä, mutta joka tapauksessa niin täältä ei nyt vapaaehtoista uhria mulle nostettavaksi löytynyt, eikä kukaan noista pääpinnalla polskijostakaan vielä näytä menevän tuonne syvyyksiin. Joten 3 esinettä. Sitten kuljettaisin uhria 50 metriä, jos täältä löytyisi, mutta mennään nyt ilman, mutta koen pystyväni kuitenkin kurittamaan uhriakin täällä vedessä. Eli itse kuljetan tällä tutulla ja tulvallisella rintaynipotkulla selällään, korvat vedessä, uhri pää pinnalla. Tosiaankin haastan kyllä kaikki tutut ja muut suomalaiset niin kokeilemaan turvallisissa
Halliympäristössä samaa testiä uimavalvojien tiukassa valvonnan alla. Varsinkin nuo sukellukset, niin yksin sukeltaminen on aina vähän iso riski ja aina pitäisi olla muita siinä varmistamasta sukellusta. Varsinkin kun yritetään mahdollisimman pitkälle tai syvälle. Mutta tosiaankin Rovaniemellä vesihiidessä on hyvä käydä testauttamassa tällä viikolla Hyvinkäällä. Joutuu varmaan mennä vielä Rajamäen uimahalliin, mutta Rajamäen uimahallihan on mahtavat puitteet. Ja kohtaa se Hyvinkään maa-uimalakin aukeaa. Pääsee sinne kaikki touhuamaan. Mahtava homma. Se oli varmaan siinä se 50 metriä. Sitten tosiaankin se pituussukellus pitäisi saada vielä nyt alta pois ja tehdään helpotettu versio, eli aaltojen mukana tuonne rantaan päin ja toivottavasti aallot kuljettaisi se noin 25 metriä. Näyttäisi siltä, että vähän ollaan yli ajalla vielä 20 minuuttiinkin, mutta sitä voi lähteä yrittämään sitten samaa perässä, jos on siellä hallissa, niin katsotaan onnistuuko. Tosiaankin kesä on tulossa ja kohta Suomessakin pääsee ulos uimaan. Kaikki ketkä ei ole liian arkoja. Lämmintähän se vesi ei varmaan siltikään ole. Mutta tällainen testi tällä kertaa. Sieltä vois vaikka sitten kutsua meripriimusmaisteri. No niin, kiitos. Hyvää huomenta viikkoa ja muistakaa pysyä pinnalla.